Terve! Mä Mikko Impaman vastaan seuranneen Petri ja Mikko. Ollaan virillään nuoria miehiä ja lauantai-illan ratoksi päätettiin kokeilla jotain jännittävää uutta. Nopalla arvottiin, tarvittiin larppaamiseen. Meillä ei ole mitään kokemusta asiasta. Me ei yhtään tiedetä, miten larppaaminen toimii. Eikä meillä kyllä oikeastaan kiinnostakaan, mutta me nyt lähdettiin kokeilemaan ja me oletetaan, että se on tätä. Lähestymme asiaa Steve Jackson Gamesin Star Munchkinilla, joka on varmasti lähimmäksi larppaamista, mitä pääsee menemättä itse mettään. Jotta roolipelaamiselämys olisi täydellinen, valitsimme itsellemme hahmot, teimme itse puvut. Minä olen galaktinen kommando level 3. Anyways, Mikko on intergalaktinen palkkiometsästä ja Petri on intergalaktinen Kondorin kääpiöruhtinas. Ne ole jo varmoja, liittyy kääpiöt avaruuteen, mutta todennäköisesti liittyy. Ja aloitetaan pelaaminen. Hei, anna se sun puhelin. Niin. Tarkoitatko intergalaktista kommunikaatiolla? Ei kai plutonium korruptoi armoriasi niin paljon, että se haurastui pelin alkuun. Oh snap. Laserpyssy +2. Minulla on vain, minä olen ihminen, meillä on pelkkä perus jäätiökuningas. Paitsi minulla on Laser Razor Oh darn. +5. Paskasta tuli juuri totta. Oh my god. Okei. Se hajos koko paska vai? Joo. Menetit aseesi. Voi norsun kärsi. Menetit 4 ykkösen, eikö vaan? Eikö 5? Olen level 1. Hyvä. Aha. Eli on nyt pelattu 5 minuuttia. Me ollaan kaikki levellä 1. Ilman mitään esineitä. Tää on larppaaminen. Ei oo helppoa. Vois jopa sanoa, että tää on vaikeaa. Jatka vaan siitä samasta. Mikko Kukkonen. Mikko Jeesson